Terveiset Äkäs Lompolosta ja tervetuloa uuden videon pariin. Me lähdettiin kuulkaa just päiväksi tai tunniksi hiihtämään. Mut kunhan lähdettiin, keli on siis aivan uskomattoman hieno. Vähän kylmä ehkä, täällä on joku, olikohan 15 astetta pakkasta. Mut ei anneta se häiritä. Ja vähän vielä auki, että tehdäänkö pitkä lenkki vai lyhyt lenkki. Mut jonkunnäköinen nyt kuitenkin. Ajattelin teidän suureksi iloksi ottaa niin teidät messi nauttimaan näistä talviparatiisin maisemista. Mut joo, tästä se lähtee ja katsotaan mitä tää päivä ja retki tuo tullessaan ja löydetäänkö yhtään latukahvilaa ja saadaanko munkkia kaakaa. Siinä varmaan päivän tärkeimmät. Nyt sitä ollaan keskellä Kesänkin järveä ja täällä ei niinku varsinaisesti mene latuun, mutta tässä on tämmönen ihmisten itse tekemä erämaalatu. Ja vitsi, nämä maisemat on kyllä siis aivan älyttömät. Huhhuh, aurinko jäi piiloa tonne jonkun toisen tunturin taakse, minkä nimeä en nyt muista täältä. Kellostapulin taakse, kyllä. Sieltä tuli takarivistä vinkki. Nyt me lähdetään tästä rohkeasti jään yli kohti Kesänkin keidasta, kyllä. Ei muuta kuin eteenpäin. Testailla muutamassa kohdassa tästä tuollaista umpihanki erämaahiihtoa ja on kyllä siistiä homma. Olisi kiva päästä joskus kokeilemaan semmosia, mitä ne on, eräsuksia ja lähteä johonkin laduttomalle retkeille. Menee ihan yllättävän kivasti tämmöisillä normisuksillakin, mutta varmasti tosiaan niin ihan eri homma mennä lajiin soveltuvilla varusteilla. Ehkä vielä joskus. No niin, vähän alle 4 kilsaa täynnä ja retkikunta on saapunut Kesänkin keitaan. Varmaan ihan pieni stoppi tässä ja sit jatketaan kohti Latvamajaa. Tuo vasemmalla näkyy Pirunkuru, tuttu kesän juoksutapahtumista. Tällä lentää drone. Ei oo meikäläisiä. Se on välihuikkoja, matka jatkuu. Kuusi kilsaa täynnä ja tässä tuli risteys, niin se on lakritsan mittainen tauko. Ja tää ei oo maksettu mainos. Tää on viime kesän juoksureissulta jäännettä tavaraa ja nyt ne yritetään täällä väenvängellä tuhota pois. Lakua naamaa ja matka jatkuu. Metriä tultu edellisestä stopista ja nyt saavuttiin Latvamajalle. Tähän ei jäädä vielä nauttimaan munkkia kaakaata, vaan jatketaan pienen ihmettelyn jälkeen eteenpäin. Meidän seuraava kiintopiste on luultavasti Karhukota. Näin se täytyy olla. Ja seuraavaksi täytyy vaan tietää, että mitä kautta me mennään sinne. Ollaan isoja kysymystä äärellä.
Mulla on pissahätä. Ollaanko jo perillä? Tauko. Ei vaan. Ai siis on. On mulla pissahätä. Mut tota, just tuli 11 kilsaa täyteen ja me ollaan aivan tuota pikaa karhukodalla ja siinä pidetään kyllä pissan ja pienen evästauon mittainen tauko ja otetaan hetkeksi ihan suksetkin jalasta. Vitsi, en kaatunut, vaikka vedin spiikin tässä. Hurjaakin hurjaamman salamme. Ei huono. Joo. Karhukotaa odottelemme saapuvaksi näkyviin. Että näitä maisemia. Huhhuh. Ihan mieletön. Kaksi ja puoli tuntia ja reilu 11 kilsaa, olikohan 11.4. Ja nyt sitä tosiaan niin ollaan karhukodalla. Se on hetkeksi sukset pois jalasta ja pienelle tauolle. Onkohan täällä ruuhkaa? Toivottavasti täällä ei ole ihmisiä. Päivää talo. Tauko pidetty ja pääsin just käymään pissallakin sisätiloissa Kusilaarilla. Tää on kyllä uskomatonta, miten hyvät puitteet meille on luotu tänne tota, aivan keskelle Skutsiin. Ei voi arvostaa. Nyt se olisi tota, sukset jalkaa ja sit sen jälkeen lähdetään tota, vihdoin ja viimein niin kohti niitä munkkikaakaat, eli kohti kotamajaa. Sinne on vielä aika monta kilsaa, olisiko 6-7. En näe nyt sitä kylttiä tässä, mutta matkaa on, ei se mitään. Nautitaan maisemista ja mennään rauhassa, niin sieltä ne munkkigaffetkin tulee. Munkkikaakaot, ei mitään kaavia, kaakaot. Jes, sukset jalkaa, näpit paljon. Nyt on ihan mieletön alamäki. Me kuollaan kaikki. Ei tää ollutkaan niin paha. Täällä alko... Oi, oppa. Tuulee aika ikävästi, mutta ei se mitään. Se on huiviin naamalle ja eteenpäin. Nyt on tämmönen vähän tota mäkisempi osuus ihan selkeästi. Tässä on hirmuisia ylämäkiä, joita joutuu punneltaan. Ai ai. Että mä vihaan ylämäki. Ei osaa mennä niitä. Mut nyt tulee tota... Ainakin tähän mennessä, niin tämän päivän taatusti isoin lasku. Nimittäin ravintolalasku. Ei vaan, siis alamäki. Alamäki. Tota, laitetaan kaikki kamerat nauhoittamaan. Saadaan tää sekoilu nauhalle. Tuosta pelottaa. Ei pakko jarruttaa. Uhu. Ei tää ollutkaan paha. No helppohan se nyt on sanoa, kun jarrutti, niin ei tää ollutkaan paha. Aivan kauhusta kankeena. Mutta selvittiin. Nyt on pitkää laskua. Ai että, nää on nättejä. Nää on nättejä. Jotain noin 600 tulin tuolta. Vettä vaan valuu silmistä. Hei, tossahan näkyy meidän seuraava stoppi, elikkäs risteys. Nyt me on tultu 3 kilometriä tuolta karhukodalta. Tässä on risteys ja risteys on tarkoittaa sitä, että siinä pitää aina syödä ja juoda. Ja tässä onkin sitten 3 kilometriä tonne tota, kotamajalle. Ei vielä tuoksu munkit. Ehkä ihan vähän. Joo, nyt lakuu naamaa ja matka jatkuu.
pieni pikatauko pidetty ja nythän se on sitten sellainen juttu, että jos hiihtää 3 kilsaa, niin saa palkinnoksen. Paljon puhutun ja kauan odotetun munkin. Mun mielestä se kuulostaa erittäin hyvältä diililtä. Tässä on joku, mitähän tässä on, yli 3 tuntia menty jo ja täytyy kyllä myöntää, että pikkasen painaa krovas, mutta en mä tiedä, onko se ihmekään, kun lähtee ihan kylmiltä vuoden hiihtotauon jälkeen niin runtaa tällaista pitkistä. Kyllä se siitä. Ei se siitä. Mut joo, nyt hiihdetään 3 kilsaa sinne Gotamajalle. Ei olla ihan vielä Gotamajalla, mutta sellainen tuli tässä hiihdellessä ja maisemissa. Sitä oli äsken sanomassa, kun akku loppui kesken touhu, että kyllähän näiden postikorttimaisemien takia niin kannattaa jo vuorokauden verran matkustaakin ja istua vähän autossa. Onhan nää kyllä ihan kaiken sen arvosta. Tää on siis varsinkin tänään, niin tää keli on siis aivan uskomaton. Ja nämä maisemat. Ei voi niinku liiaksi ylistää. Huhhuh. Nyt se olisi 500 metriä ja sitten ollaan Gotamajalla, niin se on tauon paikka. Lohirullalla lähdetään liikkeelle. Hirvittävä nälkä. No niin. Nyt on Gotamajan tunnelmasta nautiskeltu ja rumpu on täynnä lohirullaa ja hillomunkkia ja kaakaata ja ties mitä. Kyllä taas jaksaa jatkaa. Huhhuh. Nää on kyllä nää latukahvilat, ne on näitten retkien suola. Ehdottomasti. Ai että. Nyt lähdetään jatkaa matkaa ja nautiskelemaan tästä upeasta kelistä. Sukset ja sauvat saatu viriteltyä. Nyt se olisi taas 3 kilometrin etappi kohti Hangaskurua. Äkkiä sinne syömään ja juomaan jotain. Tää onkin vähän mäkisempää pätkää, mutta ei se mitään. Mennään ylämäet hitaasti ja nautitaan alamäet. Oh yeah. Nyt nautitaan taas todella upeasta alamäestä. Ai vitsi. Huhhuh. Ai että. Mut sen verran voi paljastaa, että parhaat alamäet ja maisemat on vielä edessäpäin. Pysykäähän linjoilla. Ja sitä paitsi kun mä hölmöilen tästä kamerankaan, niin kannattaa senkin takia pysyä linjoilla, että kyllä mä nyt jossain kohtaa pannutan, koska mä vedän ihan niinku överi itseluottamuksella omiin taitoihin nähden, mutta se on hyvä tyyli, sillä pääsee pitkälle. Meinasin sanoa lehtiin, mutta ehkä sinnekin. Ja noista hei lähettiin, kuulkaa Hangaskuruu. Se on vessan mittainen tauko tähän kohtaan. Stuntti seis. Hangaskuru, vessat sekattu. Ne oli ja on edelleen siistissä kunnossa. Se on sukset jalkaa, hanskat ja sauvat käteen ja
matka, se jatkuu. Mä kerron teille kohta mihin, koska mun pitää mennä vähän lunttaa. Kyllä mä tiedän mihin me ollaan menossa, mutta mä en muista sen paikan nimeä ihan sata varmasti. Niin ihan pikku hetki. No niin, nyt mä tiedän mihin me lähdetään. Me lähdetään Tahkokurun kautta Kesänkijärvelle. Tuosta on ensin pari kilsaa aika lailla pelkkää nousua, mutta sitten sen jälkeen on tämän retken hienoin palkinto, kun siinä on 2,7 kilsaa, niin ihan pelkkää alamäkeä tuonne Kesänkijärvelle asti. Mutta joo, lähdetään ensin kiipeä pari kilsaa ja sitten päästään naattimaan. Tässä on nyt 4,5 tuntia lykätty pertsaa ja mullahan tapoihin uskollisesti, niin melko varmasti, niin ainakin numero on liian pienet monos, niin mä leikkaan, että tähän videon loppuun saadaan semmonen kevennys, kun mä leikkaan sivuleikkureilla loput mun varpaista irti, mitä niistä on jäljellä. On aika kipeät. Täytyis jo päivittää isommat monot, mä oon aika varma tosiaan, että nää on liian pienet. En suosittele kellekään. Ja hyvää treeniä kesän pitkin. Hakee vähän sitä kipukynnystä. Nyt on 2 kilometriä kiivetty ihan pelkkää ylämäkeä. Onneksi suht loivaa siis, mutta kuitenkin. Sitten lähdetään nautiskelemaan tosiaan se 2,7 kilsaa, niin lähes pelkkää alamäkeä Kesänkijärvelle asti. Nyt nautitaan. Täällä painellaan edelleen tätä viimeistä alamäkeä ja totesin äsken, että mitä täällä alkaa olla näin hämärää jo nytten. Näin aurinkolaseen saattaa olla joku osuus tähän. Mutta toki kyllä aurinkokin laskee, että kyllä tää rupeaa hämärtää, mutta täällä ei ole ehkä ihan niin pimeätä kuin miltä se meikäläisen silmin näyttää. Nyt tässä vielä viimeiset ehkä 500 metriä tuohon alas ja olisikohan sitten pari kilsaa hiihtoa vielä autolle, niin sen jälkeen tää päiväretki alkaa olla paketissa. Mut mun varpaat on kyllä sitä mieltä, että alkaa riittääkin. Itse voisin kyllä jatkaa vielä. Ainakin 600. Ja mäkin vaan jyrkkenee. Kokemuksesta tiedän sen, että tää jyrkkenee niin paljon, että mun on pakko laittaa kohta tää kamera taskuun ja keskittyy jarruttamiseen. Toi on siis ihan överi jyrkkä toi loppu ja mikä hienointa, niin päättyy autotielle. Ja sen verran tiedän, että siellä ei ole hopeeta tarjolla. Jos vetäis ihan täysin ja koko matkan kiljue. Vaativa lasku, demanding slope, tie, road. Nyt on laitettava kamera pois ja alettava jarruttaa. Tai ainakin alettava jarruttaa. Nyt on tehtävä jotain äkkiä. Sen verran paljon pakkasta, että kamera sammui, mutta taisin selvitä tämän mäen alas ilman kaatumista. Nyt me hiihdetään tosta vielä Kesängiltä pari kilsaa autolle ja katsotaan sen jälkeen tää retki ja etenkin videopaketti. Pikku hetki. Ai ai. Se oli siinä, verillä ollaan. En viittinyt, jaksanut kuvailla enää tuossa viimeisen 2 kilsan aikana, mutta eiköhän tänään kuvailtu ihan tarpeeksi. 27,3 kilsaa ja 5 tuntia 27 minuuttia. Ja siihen tauot päälle, pisimmät tauot siis kello oli 6, eli reissu kesti siis yli 6 tuntia ihan varmasti. Tää oli kyllä siis täydellinen tämmönen maanantain matalasykkeinen pitkis. Nyt on kamerat ja akut niin uskomattoman jäässä, että vedellään tää video pidemmittä puheitta pakettiin. Kiva homma, jos jaksoit tsiigailla tänne asti. Pistä peukaloa ylös, tilaa kanava, jätä jotain kommenttia ja me nähdään heti taas seuraavalla videolla. Se on moro!